Toista taas sua. Nupujanallon kierros on auki, että ei muuta kuin ajelua. Kyllä joo, Nupujanallon renki perinteisesti auki marraskuussa ja sit pitempiä reittejä avotaan tuonne, kun on vaan lumipeitä riittävän paksu ja sit pitkät retket menee osin jäälläkin, niin toivottavasti pitää olla järvet jäässä. Ne koirat on aina innossa, oli kesä tai talvi, että kyllä ne kesällä vetää kärryä ihan yhtä innolle kuin talvella rekeekin, mutta tietysti nyt on lämpötila hyvä, että koirallahan pitää olla lämpötila tuommoinen alle 10 astetta, kun on, niin sit voi ihan huoletta vetää pitempääkin siivua. Pakkasrajoja meillä ei ole näissä hommissa, että se ei meidän koiria säikäytä. Meillä on tällä hetkellä 76 rekikoiraa. Ja siellä on muutama eläkeläinen, että noin 70 on työikäisiä koiria. Nyt, hyvä, kunhan et ruikko minun selleen. No kyllä, kaikissa meidän valjakkoretkissä niin pääsee itse ajamaan. Ja oikeastaan Nupujanallon kierros on ainut, missä ei tarvi asiakkaan ajaa, jos ei halua. Voi olla oppaan kyyvissä, mutta tuonne maastoon kun lähdetään, niin opas ajaa ensimmäistä valjakkoa ja sitten asiakkaat ajaa jonossa perässä. Ajo-ohjeistus tietenkin aina annetaan ennen lähtöä, niin neuvotaan, että miten sitä ajetaan. Mutta valjakolla ajaminenhan ei sikäli ole vaikeaa. Meidän matkanopeus on noin 15 kilometriä tunnissa. Reitit on sopivia myös aloittelijoille. Ja myös tuo valjakon koko on maksimi 6 koiraa. Sen pystyy hallitteen, vaikka on ensikertalainenkin. Et 12 koiraa vetää, mutta Toyota Hiace helposti liikkeelle. Yli 2 tonnia. Että voimaa löytyy. Nallo. Hieno kokku. Nuppu. Nupu ja Nallon lempipeli, niin kuin näkyy. Ehkä pelattu vähän liikaa. No, eihän tähän kyllästy koskaan. Tässä taitaa nyt lähteä 13 tai 14 talvikausi. Joo. Noin se aika vieri. Tuo pääsyn pitää vielä tuon makkaran paistoa harjoitella. Se on aika vähän hiiltynyt.